Tämä on johdatus tietotekniikkaan. Tervetuloa takaisin. Olemme jo käyneet läpi algoritmien teoriaa sekä niiden analyysiä. Tällä kertaa tarkastellaan algoritmisia menetelmiä. Algoritmiset menetelmät voidaan jakaa kahteen pääluokkaan, optimointiin ja adaptointiin. Optimoinnissa meillä on jotakin etukäteistietoa ratkaistavasta ongelmasta, ja sen avulla voidaan muodostaa kriteereitä, joilla voidaan arvottaa ratkaisuja. Adaptoinnissa tällaista tietoa ei ole, vaan menetelmä joutuu oppimaan ja mukauttamaan ratkaisuja suorituksen aikana. Optimoinnissa etsitään siis paras ratkaisu annetuille kriteereille. Arkielämän esimerkki optimoinnista on vaatteiden ostaminen. Sopivien housujen etsimisen voi mallintaa optimointiongelmana, jossa ostajalla on jo etukäteen tiedossa tiettyjä kriteereitä, kuten väri, malli, materiaali, vyötärän koko ja lahkeen pituus. Tämän jälkeen uusien housujen haussa etsitään mahdollisten ratkaisujen, eli liikkeessä olevien housujen joukosta se pari, joka täyttää nämä kriteerit parhaiten. Tämä voidaan esittää kuvajana, jossa akseleina ovat mahdolliset ratkaisut ja niiden optimaalisuus. Kunkin ratkaisun optimaalisuutta voidaan mallintaa kriteerifunktion avulla. Tällainen kriteerifunktio voidaan muodostaa esimerkiksi asiantuntijatiedon, aiemman tietämyksen tai muun mallinnuksen kautta. Ongelmasta ja sen ratkaisuavaruudesta tiedetään siis jo etukäteen jotain. Optimointiin perustuvan algoritmin toiminta on suoraviivaista. Etsi ratkaisujen joukosta se, joka maksimoi kriteerifunktion, eli on siis kaikista ratkaisuista optimaalisin. Tilanne ei yleensä ole niin yksinkertainen kuin tässä kuvassa. Mahdollisten ratkaisujen määrä saattaa olla niin suuri, että niitä kaikkia on käytännössä mahdotonta käydä läpi. Vaikka tietysti haluttaisiin löytää globaali optimi, eli kaikkein paras ratkaisu, joudutaan usein tyytymään johonkin paikalliseen optimiin. Ratkaisuavaruus on kaiken lisäksi vielä useimmiten moniulotteinen, mikä tekee ratkaisuuden läpikäynnistä vielä kompleksisempaa. Mitä enemmän kriteereitä, sitä useampia ulottuvuuksia. Aiemmin oli puhetta heuristisista algoritmeista eli heuristiikoista. Niitä voidaan käyttää monien optimointiongelmien ratkaisemiseen, koska niissä löysetään hakukriteeriä. Enää ei pyritäkään löytämään parasta mahdollista ratkaisua, vaan riittävän hyvä ratkaisu kelpaa vastauksiksi. Palataanpa takaisin aiemmin esiteltyyn kauppamatkustajan ongelmaan, jossa tarkoituksena on löytää lyhin reitti annettujen kaupunkien läpi. Siinä globaalin optimin löytäminen on vaikea, koska ratkaisuvaurus on niin suuri, että algoritmin suoritusaika on eksponentiaalinen. Jos haluamme pudottaa suoritusajan vaikkapa neljälliseksi, voimme käyttää heuristiikkaa nimeltä lähin naapuri algoritmi. Tämä niin sanottu ahne heuristiikka toimii seuraavasti. Aloitetaan jostakin kaupungista. Tämä lähtökaupunki voidaan valita satunnaisesti, tai se voi olla jokin annettu kaupunki. Sen jälkeen etsitään vielä läpikäymättömien kaupunkien joukosta nykyistä kaupunkia lähin kaupunkia ja siirrytään sinne. Tässä vaiheessa käydään siis lineaarisesti läpi kaikki mahdolliset yhteydet nykyisestä kaupungista niihin kaupunkeihin, joita ei vielä ole valittu, ja haetaan niiden joukosta ahneesti se, johon on pienin välimatka. Toistetaan tätä, kunnes ollaan käyty kaikissa kaupungeissa. Tässä on kuvattuna sanallisesti lähin naapurialgoritmin toiminta. Vaikka tämän kuvauksen pohjalta saa jo jonkinlaisen ajatuksen sen toiminnasta, kuvauksessa on vielä aukkoja ja mahdollisia tulkintaongelmia. Useimmiten algoritmi kuvataan hieman formaalimmassa muodossa, jossa haetaan täsmällisyyttä vaikkapa matemaattisten merkintöjen ja käsitteiden avulla. Tällaisessa kuvauksessa saatetaan käyttää esimerkiksi pseudokoodia, jonka avulla lähinaapurialgoritmi algoritmi voitaisiin kuvata vaikka tällä tavalla. Meillä on siis algoritmi reitti, joka saa parametrikseen kaupunkien joukon k, ja joka palauttaa kaupungeista koostuvan reittilistan r. Algoritmin käyttämät sisäiset muuttujat on myös esitelty ennen toteutuksen kuvausta. Algoritmin alussa reittilista r alustetaan tyhjäksi. Tämän jälkeen valitaan satunainen kaupunki kaikkien kaupunkien joukosta K. Valittu kaupunki poistetaan joukosta K ja lisätään reittilistan R alkuun. Seuraavaksi toistetaan silmukkaa niin kauan, kun joukko K ei ole tyhjä. Tästä joukosta haetaan välimatkaltaan kaupunkia K-lähinkaupunki H. Tämä tapahtuu silmukassa, jos käytetään funktiota nimeltä välimatka. Kun on löydetty lähin kaupunki H, päivitetään se nykyiseksi kaupungiksi K ja poistetaan se joukosta K ja lisätään se listan R loppuun. Kun kaikki kaupungit on käyty läpi, palautetaan luotu reittilista R. Tämä pseudokoodilla laadittu kuvaus pyrkii määrittelemään algoritmin toiminnan mahdollisimman täsmällisesti. Sen pohjalta olisi nyt mahdollista alkaa ohjelmoida toteutusta jollakin ohjelmointikielellä. Otetaanpa vielä aiempi esimerkkikuva ja katsotaan, miten heuristikka toimisi. Lähdetään liikkeelle taas Turusta. Ensimmäisessä vaiheessa siirrytään siis lähimpään läpikäymättömään kaupunkiin, joka on Salo. Tämän jälkeen haetaan kaupungille lähin kaupunki ja jatketaan siitä eteenpäin, kunnes ollaan vierailtu kaikissa kaupungeissa. kuten tästä kuvasta saattaa jo silmämääräisesti erottaa, reitti ei varmasti ole optimaalisin, vaan siellä on pitkiä hyppäyksiä, kuten Joensuusta Hämeenlinnaan ja Vaasasta Turkuun. Ne johtuvat heuristiikan ahneesta valinnasta, jossa tarkastellaan aina vain yhtä valintaa eteenpäin. Joissain tilanteissa algoritmi ikään kuin maalaa itsensä nurkkaan ja joutuu tekemään huonon valinnan, koska lähellä ei ole enää vapaita läpikäymättömiä kaupunkeja. Lähinaapurialgoritmin hyvä puoli on se, että sen suoritusaika on neljöllinen, mikä on huima parannus alkuperäiseen eksponentiaaliseen suoritusaikaan. Sen heikkous on puolestaan se, että se palauttaa keskimäärin 25 prosenttia optimaalista reittiä pitemmän reitin. Kaupanmatkustajan ongelman on tietenkin olemassa tätä paljon parempia heuristiikkoja, jotka pääsevät tehokkaasti melko lähelle optimiratkaisua. Optimointiin perustuvat algoritmiset menetelmät vaativat kriteerifunktiota. Toisinaan tällaista kriteerifunktiota ei ole mahdollista muodostaa ja joudutaan käyttämään adaptointiin perustuvaa menetelmää. Adaptoinnissa pyritään löytämään mahdollisimman hyvä ratkaisu. Esimerkiksi kysymykseen, kuinka opit ajamaan pyörällä. Ei ole olemassa valmiita kriteereitä. Kukaan ei liene oppinut ajamaan pyörällä fysiikan kirjan avulla lukemalla mekaniikkaa ja dynamiikkaa. Sen sijaan aloitteleva pyöräilijä kokeilee ajaa pyörällä ja saa pian palautetta siitä, kuinka pitkän matkan hän onnistui ajamaan, kuinka nopeasti matka sujui, kuinka varmaa ajo oli ja ennen kaikkea kuinka paljon se sattui. Kuviona tilanne on seuraava. Meillä on taas kaksi akselia, joista vaaka on ratkaisut, mutta pystyakseli ei olekaan optimaalisuus, vaan palautetta. Palautetta saadaan kokeilemalla erilaisia ratkaisuja, eli esimerkkitapauksia. Kun tehdään yhdellä tavalla, huomataan, että palaute ei ollut kovin hyvää, ja kun tehdään toisella tavalla, huomataan, että palaute oli parempaa. Esimerkkitapausten avulla saadaan tietoa, eli opitaan enemmän tarkasteltavasta ongelmasta. Sen pohjalta voidaan muodostaa sovitettu funktio, joka kuvaa sitä, millainen taustalla oleva selitysmalli voisi olla. Kun optimoinnissa kriteerifunktio voitiin muodostaa etukäteistietämyksen avulla, adaptoinnissa tietämystä saadaan palautteen avulla. Yksi adaptointiin perustuvista algoritmisista menetelmistä on neuroverkot, joiden rakenne jäljittelee luonnollisia hermoverkkoja. Se koostuu neuroneista, joilla on kolme osaa. Synapsi yhdistää kaksi neuronia toisiinsa, summa ja laskee kaikki syötösynapsilta tulleet signaalit yhteen, ja aktivaatiofunktio määrittää, milloin neuroni lähettää signaalin tulosynapsille. Neuroverkoista on olemassa erilaisia malleja, mutta yleinen perusmalli on niin kutsuttu monikerroksinen perceptoroniverkko. Siihen kuuluu syötekerros, jonka neuronit saavat syötteen ja välittävät sen eteenpäin piilokerrokselle. Näitä piilokerroksia voi olla yksi tai useita. Piilokerroksen neuronit aktivoivat lopulta tuloskerroksen, jonka neuronit välittävät tuloksen. Neuroiden sisäisiä arvoja on mahdollista muuttaa, mikä vaikuttaa koko neuroverkon toimintaan. Adaptoinnin idea on se, että neuroverkkoa täytyy opettaa. Kun sille annetaan jokin syöte, se palauttaa tuloksen. Neuroverkkoa opettaessa sille annetaan palautetta siitä, kuinka hyvin se toimii. Tätä toistetaan, kunnes neuroverkko oppii riittävän hyvin. Vaikka neuroverkkoja on kehitelty 1940-luvulta lähtien, ne löivät läpi 2000-luvulla tietokoneiden laskentatehon kasvaessa tarpeeksi suureksi. Ne ovat niin koneoppimisen kuin monien muiden sovellusten takana. Tässä kohtaa on syytä nostaa esiin tekoälyn käsite. Termin Artificial Intelligence loi yhdysvaltalainen tietojen käsittelyn ja kognitiivisen tutkija John McCarthy vuonna 1955 kuvaamaan algoritmisia menetelmiä, joilla voidaan tehdä ihmismäisiä päätelmiä maailmasta. Ensi alkuun ajateltiin, että paras tapa olisi hajottaa inhimillinen toiminta erilaisiin osaongelmiin, ja kun kukin osainen saataisiin ratkaistua, ne niin voitaisiin koota yhteen ja saada toimiva kokonaisuus. Näitä osasia ovat Havainnointi eli esimerkiksi sensorien kautta saamun datan käsittely, oppiminen eli uuden tiedon omaksunta, ongelmanratkaisu eli vastausten löytäminen erilaisiin haasteisiin, päättely eli uuden tietämyksen luonti olemassa olevan tiedon pohjalta ja luonnollisen kielen ymmärtäminen eli kommunikointi ihmiskäyttäjän kanssa. Tekoälytutkimuksen Alkuperäinen tavoite romahti 1970-luvun puolivälissä, kun kävi selväksi, että se ei pystynyt tulastamaan siihen asettuja odotuksia. Tätä romahdusta kutsutaan ensimmäiseksi tekoälyn talveksi, sillä alan kehitys on osoittautunut sykliseksi vuoden aikojen tapaan. Tätä ensimmäistä talvea kesti 1980-luvun alkuun, jolloin tekoälyn tavoitteet ja menetelmät olivat uusiutuneet ja se nousi uudelleen mielenkiinnon kohteeksi. Uusi toivo asetettiin asiantuntijajärjestelmiin, jotka pyrkivät mallintamaan tietämystä sääntökannan avulla. Ajatuksena on, että kunhan kerätään tarpeeksi sääntömuodossa esitettyä tietoa formaalia päättelyä varten, voidaan jäljitellä jonkun asiantuntijan, kuten lääkärin toimintaa. Taloudellisista panostuksista huolimatta tämä kesäkausi jäi lyhyeksi ja tekoälyn toinen talvi koitti 1980-luvun lopulla. Tätä Talvea kesti aina 1990-luvun lopulle, minkä jälkeen tekoäly on taas noussut 2000-luvulla uudelleen muotiin, erityisesti syvien neuroverkkojen ja niillä laadittujen sovellusten myötä. Tekoäly on siis ollut itse asiassa aika liikkuva maalitaulu ja sen merkitys on vaihdellut aikojen kuluessa. Sen tuoreinta kehitystä voidaan kuvata kolmen vaiheen kautta. Ensimmäisessä vaiheessa tekoälyllä tarkoitettiin tunnistusälyä, jossa tietokone tunnistaa hahmoja ja tekstiä ja ehkä myös syötetyn dokumentin merkityksen. Nykyään tämä on jo arkipäivää, eikä kukaan enää kutsuisi vaikkapa käsialaa tunnistavaa algoritmia tekoälyksi. Seuraavassa vaiheessa tekoäly siirtyi tarkoittamaan kognitiivista älyä, jossa tietokone alkaa tehdä päätelmiä datasta, myös tämäkin on jo arkipäivää, emmekä kutsuisi vaikkapa verkkokaupan tai suoratoistopalvelun suositusalgoritmia tekoälyksi. Kolmannessa vaiheessa tekoälyn haasteena on virtuaalisen ihmisen luonti. Tällöin tietokoneet osaisivat ajatella, toimia ja käyttäytyä kuten ihmiset. Tätä kutsutaan myös vahvaksi tekoälyksi erotuksena aiempaan kapeaan tekoälyyn, joka keskittyy vain yhteen tarkasti määriteltyyn tehtävään. Vahva tekoäly eli virtuaalinen ihminen pystyisi suoriutumaan monien alojen tehtävistä ja sillä voisi olla jopa tietoisuus. Tämän jälkeen tie voisi olla auki supertekoälylle, joka ylittäisi ihmismielen kyvyt eli saavuttaisi singulariteetin. Toistaiseksi emme ole vielä siellä, eikä ole mitään varmuutta, voidaanko singulariteettia koskaan tavoittaa. Tai onko sitä edes olemassa. Aika näyttää. Mutta meidän aikamme on kulunut niin, että olemme päässeet algoritmeja käsittelemän osion loppuun. Olemme nähneet erilaisia teoreettisia tapoja käsitellä tietoa. Seuraavaksi on aika laittaa nämä opit käytäntöön ja saada tietokone noudattamaan niitä. On aika siirtyä ohjelmoinnin pariin.